Mutta me takaisin päin siihen, mitä eilen illalla sanoimme. I suppose we could describe it briefly this way. Voisimme ehkä sitä lyhyesti kuvailla näin. Walk in the spirit. Vaeltakaa hengessä. And you won't fulfill the lust of the flesh. Niin ette täytä lihan himoa. But walk in the intellect. Mutta vaeltakaa älyllisesti. And you can only fulfill the desires of the mind and the heart. Ja silloin voitte vain täyttää mielen ja lihan vaatimuksia. So we shall move on now to the rest of verse 1. Siirrymme tämän ensimmäisen jakeen loppupuolelle. Bethlehem means the house of bread. Bethlehem tarkoittaa leivän talo. And we don't need to put too much stress on that. Ei tähän tarvitse kovin paljon korostusta asettaa. Except this. Paitsi tämä. That this little family went away from Bethlehem, the house of bread. Tämä pieni perhe lähti Bethlehemistä leivän talosta. Because there was a famine there. Koska siellä oli nälänhätää. That's a strange situation, isn't it? Se on outo tilanne, eikö niin? But they came back at a visitation of harvest. Mutta he tulivat sitten takaisin ohranleikkuun alussa. And chapter 2 is taken up with finding corn. Ja toinen luku kokonaan käsittelee tätä jyvien tähkäpäitten kokoamista. So that we can't ignore this matter of bread. Niin, että me kerta kaikkiaan emme voi jättää syrjään tätä leipäkysymystä. But there's an obvious situation here. Mutta tässä on ilmeinen tilanne. Bethlehem had a name. Bethlehemillä oli nimi. But the power of that name had vanished. Mutta nimen voima oli kadonnut. House of bread, and there was no bread in it. Leivän talo, mutta siellä ei ollut leipää. Now that can happen to a church, friends. Näin voi käydä myöskin seurakunnalle. That can happen to an individual Christian. Ja yksilö kristitylle. In fact, do you remember how the Lord wrote to the church? Muistat, miten Herra kirjoitti seurakunnalle? Beginning of Revelation chapter 3. Ilmestyskirjan kolmannen luvun alussa. And he said, you have a name that you live. Hän sanoi, teillä on se, sinulla on se nimi, että elät. But you are dead. Mutta olet kuollut. And you know, how does this happen to a church? Kuinka tämä tapahtuu seurakunnalle? How does this happen to a Christian? Kuinka tämä tapahtuu kristitylle? Well, I'll tell you the main reason. Kerron pääsyyn. And that is a failure in maintaining fellowship with God in prayer. Se johtuu siitä, että epäonnistutaan tämän Jumalan yhteyden säilyttämisessä rukouksen kautta. You say, what about feeding on the word of God? Sanot, entäpä sitten ravinnon saaminen sanasta? Well, yes, but it isn't as important as the first one. Kyllä, mutta se ei ole yhtä tärkeä kuin se edellinen. You see, you can have your fields sown with seed everywhere. Sinun peltosi saattavat kaikkialla olla kylvetyt. But if there's no rain, then. Mutta ellei tule sadetta. And then all the seed just withers and it's gone. Niin siemen kuihtuu ja kuolee. And this is the lesson that we need to learn, I feel. Ja tämä on se läksy, mikä meidän tulee oppia. Because so many are withered and dead and dry. Koska niin monet ovat kuihtuneet ja kuolleet ja kuivuneet. And yet we have a name that we live. Kuitenkin meillä on se nimi, että elämme. The place of prayer becomes empty. Rukouksen paikka jää tyhjäksi. I mean real prayer. Tarkoitan todellisen rukouksen. Prayer with faith. Rukouksen, jossa on usko. A place of real fellowship with God. Jossa on todellinen Jumalan rakkauden yhteys. Saying prayers can be as deadly as no prayer at all. Rukousten sanominen voi olla yhtä kuollutta kuin ei olisi rukousta ollenkaan. So here they are in Bethlehem. Tässä he ovat Bethlehemissä. The house of bread with no bread. Leivän talossa ilman leipää. Now this brings us to a question. Ja tämä vie meidät kysymykseen. They looked around. He katselivat ympärilleen. And tried to decide what to do. Yrittivät päättää, mitä tehdä. It's a natural thing to do. Tämä on luonnollinen suhtautumistapa. But we are warned in the New Testament. Mutta meitä varoitetaan Uudessa testamentissa. To beware of the natural man. Että me varomme luonnollista ihmistämme. I think I should just make a difference here between three things. Minun pitäisi tässä oikeastaan erottaa kolme asiaa. Because within us there are two or three people. Sillä meissä on kaksi tai kolme ihmistä. There is the natural man. On olemassa luonnollinen ihminen. It's neither a saint nor a sinner. Ei ole pyhä, ei pyhimys eikä syntinen. And then there is the spiritual man. Sitten on hengellinen ihminen, jos olemme pelastetut. And then there is the carnal man. Ja sitten on lihallinen ihminen. Now this one belongs of course to the old nature. Tämä tietysti kuuluu siihen vanhaan luontoon. The carnal nature. Lihalliseen luontoon. And when this is in control. Ja kun tämä on hallinnassa. Then
The natural man does carnal things. Niin silloin luonnollinen ihminen toteuttaa lihallisia tekoja. It's like here, you see. Aivan niin kuin tässä. This little family had marvelous names, you'll see it. Tällä pienellä perheellä oli aivan loistavat nimet, kohta näemme ne. But when the crisis comes. Mutta kun tulee kriisitilanne. They behave in a natural way. He käyttäytyvät luonnollisella tavalla. Is there no food? Where is there food? Eikö ole ruokaa? Missä on ruokaa? Well, this is exactly the same characteristic as the government. No, samanlainen tilanne kuin hallituksen suhteen. Judges who knew right and wrong. Tuomarit, jotka osasivat eron oikean ja väärän välillä. Now, what would you do as a responsible father? Mitä sinä tekisit vastuullisena isänä? There's a famine in the land. Maassa on nälänhätä. Well, the first thing you do is, well, where do we get bread? Ensimmäisenä kysyt, mistä saadaan leipää. That's the natural thing to do. Se on se luonnollinen asennoituminen. The responsible thing. Vastuullinen teko. But naturally. Mutta luonnollisella tavalla. Now, does the spiritual man do that? Tekeekö hengellinen ihminen näin? No, he doesn't if he knows his responsibility. Ei, jos hän tuntee vastuunsa. He'll say to his family. Hän sanoo perheelleen. Well, there is a famine here. Täällä on nälänhätä. And normally one would go to where the food is. Ja normaalisti mentäisiin sinne, missä ruokaa löytyy. But let's seek God to find the answer to this. Mutta etsitäänpä Jumalalta ratkaisu tähän. It doesn't look as if anybody was doing it. Näyttää siltä, että tässä kukaan ei tehnyt niin. So you see, the natural man can't act properly. Luonnollinen ihminen ei osaa käyttäytyä oikein. And they went down to Moab because there was food there. Ja niin he menivät Moabiin, koska siellä oli ruokaa. So, well, what's wrong with that? Sanoit, mitäs vikaa siinä sitten on? Well, I'll give you two good Bible reasons. Annan kaksi hyvää raamatullista syytä. Would you turn to Jeremiah chapter 48? Jeremia 48. And verse 28. Ja 28. jae. The whole chapter is taken up with Moab. Koko luku puhuu Moabista. And there's some very interesting things about Moab. Ja hyvin mielenkiintoisia asioita Moabista. In fact, just have a look at verse 10. Katsokaa jaetta 10:nkin. Because it is a general declaration. Se on yleinen julistus. Cursed is the person who does the work of the Lord deceitfully or negligently. Kirottu olkoon se, joka Herran työn laiskasti tai huolimattomasti tekee. Ah, that's a strong word, isn't it? Voimakas sana, eikö niin? But when we come to that, let's go verse 26. Otanpa jae 26. Make him drunken, says God. Juovuttakaa hänet, sanoo Herra. Because Moab magnified himself against the Lord. Koska Moab ylpeili Herraa vastaan. He shall wallow in his vomit and be there in derision. Hän suistuu omaan oksennuksensa ja tulee nauruksi. Wasn't Israel a derision to me? Eikö Israel ollut sinulle nauruksi? Was he found among thieves? Oliko hänet tavattu varasten joukosta? For since you spake of him, you skipped for joy. Koska sinä milloin vain hänestä puhuit, pudistit päätäsi. Now here we begin. Ja nyt alamme tästä. You that dwell in Moab. Te, jotka asutte Moabissa. Leave the cities. Jättäkää kaupungit. Dwell in the rock. Asukaa kallioilla. And be like the dove that makes her nest in the sides of the hole's mouth. Ja olkaa kuin kyyhkynen, joka tekee pesänsä ammottavan kuilun taakse. We have heard the pride of Moab. Me olemme kuulleet Moabin ylpeilyn. Moab is exceedingly proud. Moab on ylen ylpeä. His loftiness, arrogancy and pride. Hänen korskeutensa, ylpeytensä ja kopeilunsa. And the haughtiness of his wrath. Ja hänen sydämensä pöyhkeys. What was God going to do with Moab? Mitä Herra tekee Moabille? Verse 42. Jae 42. Moab shall be destroyed from being a people. Moab hävitetään kansojen luvusta. Because he magnified himself against the Lord. Koska se on ylpeillyt Herraa vastaan. Well, that's a pretty strong word about Moab, isn't it? Tämä on aika voimakas sana Moabista, eikö niin? And these people are running down to Moab. Ja nämä ihmiset ovat nyt menossa Moabiin. Oh yes, this is centuries before I realized. Kylläkin vuosatoja aikaisemmin sen tajuan. But nevertheless, friends. Kuitenkin. There's a characteristic in these people God was against. Näissä ihmisissä oli luonteen piirre, jota Jumala vastusti. Now, look, can I take you to 5th Moses? Otetaanpa 5. Mooseksen kirja. Chapter 23. Luku 23. And we'll begin at verse 1. Ja we'll begin at verse 3. Jakeesta 3. An Ammonite or a Moabite shall not enter the congregation of the Lord. Ammonilainen ja moabilainen älköön koskaan tulko Herran seurakuntaa. To their 10th generation they will not enter into the congregation of the Lord forever. Ei edes 10. polvessa he pääskö seurakunnan
Herran seurakunta. That's interesting, isn't it? Tämä on mielenkiintoista, eikö niin? Because we'll see a great exception to that in Ruth chapter in the book of Ruth. Sillä me tulemme näkemään suuren poikkeuksen tähän nimenomaan Ruthin kirjassa. Because she became the great grandmother of King David. Koska hänestä tuli kuningassa Daavidin isoisän äiti. And you see, according to this word, ja tämän sanan mukaan, not even David could be an Israelite. Ei edes Davidkaan olisi voinut olla israelilainen. Because he was the third or fourth generation. Koska hän oli kolmatta tai neljättä sukupolvia. And this said to the tenth generation. Ja tässä sanotaan, että ei edes kymmenennessä sukupolvessa. But you see, God has laws. Mutta katsokaa, Jumalalla on lakinsa. And God has mercy. Ja Jumalalla on armonsa. That is a ground for both. Molemmilla on oma perustansa. Now look at verse 4. Katsotaan jaetta 4. Because you met not with bread and they met you not with bread and water in the way. Sen tähden, että he eivät tulleet leipä ja vettä tuoden teitä vastaan matkalla. But they hired Balaam against you. Vaan palkkasivat Bileamin sinua vastaan. To curse you. Kiroamaan sinua. Now you can understand why God was against Moab. Mut ymmärrät, miksi Jumala oli Moabia vastaan. And so the natural mind. Ja tämä luonnollinen mieli. Well, we better go where the bread is. Ja lähdetään sinne, missä leipää on. But look what God has said about the way the bread was. Mutta katsopa, mitä Jumala sanoi siitä paikasta, missä leipää oli. There's a curse on these Moabites. Näiden moabilaisten yllä on kirous. And when Israel was in need, they wouldn't give them bread. Ja kun Israel oli hädässä, moabilaiset eivät antaneet leipää. And now they have bread. Nyt niillä on leipää. And the Israelites have no bread. Ja Israelilla ei ole. So we run to them for bread. Juoksemmeko heiltä pyytämään leipää? The natural man always says, yes, I'm hungry. Luonnollinen ihminen aina sanoo, kyllä, olen nälkäinen. But the spiritual man says, I can't. Mutta hengellinen ihminen sanoo, minä en voi. Why not? Miksi ei? Because man shall not live by bread alone. Koska ihminen ei elä ainoastaan leivästä. Kiitos, Herra. Amen. But by every word that comes from God. Vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. So you see, there's no reconciliation. Näet, ettei tässä löydy sovitusta. Between intelligent thinking and spiritual direction. Järjellisen ajattelun ja hengellisen ohjauksen välillä. We think you only have to do a bit of clever thinking. Me luulemme, että riittää vain viisas harkinta. Do the obvious thing. Teet se, mikä on ilmeistä. Hey, kiitos. It's too dangerous to do the obvious. Se on vaarallista tehdä sitä, mikä on vain ilmeistä. You see, look how many Christians live, friend. Katso, miten monet kristityt elävät. Let me ask you sisters a question. Saanko tehdä kysymyksen, sisaret? When you went, you go shopping every day almost. Menet joka päivä melkein ostoksille, eikö niin? And when you went into the supermarket. Kun menet supermarkettiin. When last did you pray about what you were doing? Milloin viimeksi rukoilit, kun astuit kauppaan? No, belly, you don't have to pray about that. Semmoisessa asiassa tarvitse rukoilla. You can see what's good potatoes and bad. Kyllähän sen näkee, mitkä perunat on hyviä ja mitkä on huonoja. You can see what's a good price and a bad price. Mikä on hyvä hinta ja mikä on huono. Hyvä appelsiini, ei hyvä appelsiini. Oh, you think you know, do you? Luulet tietäväsi, niinkö? I want to tell you, friends. Sanonpa, ystävät. We live too much by the natural mind. Me elämme aivan liian paljon luonnollisen mielen varassa. And I don't mean that we don't have to use the mind. En tarkoita, etteikö meidän pidä sitä käyttää. Of course we have to use the mind. Tietysti meidän tulee sitä käyttää. But when we rely on it. Mutta jos me luotamme siihen. When we rely on our own narrow judgment. Luotamme omaan kapeaan arvostelukykyyn. Then it becomes dangerous. Silloin sitä tulee vaarallista. Commit thy way to the Lord. He brings things to pass. Jätä tiesi Herran haltuun, kyllä hän sen tekee. You'll still use your mind, of course. Edelleenkin käytä tietysti järkeäsi. But it depends whose direction it's under. Mutta nyt riippuu paljon siitä, kenenkä hallinnassa se järki on. We think we're so clever. Me olemme mielestämme niin eteviä. But look at the mistakes you find in the scripture. Katsopa niitä virheitä, mitä löydät Raamatusta. Yes, think of Mary. Ajattelepa Mariaa. What a mess she made of things. Minkä sekasot, kun hän sai aikaan. Early on the first day of the week. Silloin viikon ensimmäisenä päivänä varhain aamulla. She came running down to the tomb. Hän tuli juosten haudalle. She saw the stone rolled away. Näki, että kivi oli vieritetty pois. One look at it. Yksi katse vain siihen. And she made a big mess of interpretation. Ja hän teki aika sotkuisen selostuksen, opetuksen. The first person she meets. Ensimmäinen henkilö, jonka hän tapaa. They've taken him away. Ovat ottaneet hänet pois. Who are they? Ketkä he? They've taken him away. Ovat ottaneet hänet pois. Who are they? Ketä he ovat? And we don't know where they buried him. Emmekä tiedä, minne ovat hänet panneet. Who said they buried him? Kuka sanoi, että ovat hänet haudanneet. She's assuming a whole lot of things. Hän olettaa suuren joukon asioita. That's what the natural mind does, friend. Näin luonnollinen mieli tekee. When it's not guided by the spirit.
kun se ole hengen johdatuksessa. Wouldn't you think the same? Etkö sinäkin ajattelisi samoin? And she became convinced of this wrong interpretation. Hän oli aivan vakuuttunut tästä väärästä selityksestään. So that finally she's standing in front of the Lord. Että lopulta hän seisoo itse Herran edessä. And she's so obsessed. Ja hän on niin asiansa vallassa. That she can't even recognize the Lord now. Että ei tunne edes Herraakaan enää. So he was the gardener. Vaan pitää häntä puutarhurina. Voi, voi, voi. Where did you take him? Minne sinä hänet veit? Where have you buried him? Minne hautasit hänet? And I'll take him. Ja minä otan hänet. Mary. Maria. And it all fell away. Se kaikki putosi silloin syrjään. Just one word from the Lord. Vain yksi sana Herralta. Well, isn't it good, friend? Eikö se ole hyvä, ystävät? It would have been better if Mary had said. Olisi ollut parempi, jos Maria olisi sanonut. The stone's rolled away. Kivi on vieritetty pois. So how could that be? Kuinka se voisi olla? Did he say anything about that? Sanoiko hän siitä mitään? Did Jesus mention this? Eikö Jeesus maininnut siitä? Yes. Kyllä. He said he was going to rise again. Hän sanoi, että hän nousisi kuolleista. I wonder if this is it. Onkohan tämä sitä? I better go investigate. Parasta mennä tutkimaan. Then it would have been a different story. Silloin kertomus olisi ollut toisenlainen. But she just looked. Mutta hän vain katsoi. And off she went. Ja lähti. Cesaret. You're as bad as the brothers if you do that. Olette yhtähän huonoja kuin veljet, jos niin teette. Kyllä. Well now, they thought they must run there. He ajattelivat, että heidän täytyy mennä Moabiin. I'd like to put a question for you to answer. Haluaisin asettaa sinulle kysymyksen vastattavaksi. But you'll have to answer it yourself. Mutta sinun täytyy vastata siihen omassa sydämessäsi. You'll have to answer it to the Lord. Ja vastata siitä siihen Herralle. Because it's a question that will go right through your life, friend. Koska se on kysymys, joka käy läpi koko elämäsi. Which is better? Kumpi on parempi? To stay in the place of the promise. Jäädä lupauksen paikalle. With a famine. Nälänhädässä. Or to go to the place of plenty. Vai mennä runsauden ääreen. But where there's no promise. Missä ei ole lupausta. In fact, there's a curse. Vaan päinvastoin kirous. Kyllä. Which is better? Kumpi on parempi? And you'll have to decide this for the rest of your life. Sinun täytyy tehdä tästä päätös loppuun elämäsi nähden. You will come to one situation after another. Tulet tilanteeseen ja taas uuteen. And you'll have to decide. Ja joudut ratkaisemaan. Here's the thing which God has said. Tämä on se, mitä Jumala on sanonut. But there's a famine there. Mutta siellä on nälänhätä. But here's the thing God didn't say. Ja tässä on jotain, mitä Jumala ei ole sanonut. And yet everything seems to be fine. Ja kaikki näyttää olevan hienosti siellä. Yes. It'll come in all sorts of ways, friends. Se tulee kaikkia eri teitä. Maybe some of you are in a church with a famine right now. Ehkäpä joku teistä on seurakunnan keskellä, jossa juuri nyt on nälänhätä. You may have had a pastor who doesn't believe the scripture. Kenties teillä on ollut pastori, joka ei usko Raamattua. And it's dried everything out. Ja se on kuivattanut kaiken. There's a famine in the church. Seurakunnassa on nälänhätä. And then you look over the fence. Sitten katsot aidan yli. And there's another church. Siellä on toinen seurakunta. And they're getting blessed to pieces. Ja ne ovat aivan murskana siunauksia. Alla. What are you gonna do? Mitäs aiot tehdä? Better climb the fence. Parasta kiivetä aidan yli. But that's not the answer, then. Mutta ei siinä ole vastaus. If God put you in the one, jos Jumala pani sinut yhteen paikkaan. I said, if God put you in the one, jos Jumala pani sinut tähän yhteen kohtaan. And there's a famine there, ja siellä on nälänhätää. Then if you're a man, a woman of God, niin jos sinä olet Jumalan mies tai nainen. Then you go about dissolving the famine. Niin sinä käyt selvittämään nälänhädän syytä. Yes. I've told some of you about a friend of mine. Kerroin teille joillekin ystävästäni. He was saved in a little Methodist church. Hän pelastui pienessä metodistikirkossa. It wasn't the fault of the Methodist church. Ei se ollut se metodistikirkon syy. Because they hadn't had prayer meetings for 50 years. Sillä 50 vuoteen eivät olleet pitäneet rukouskokouksia. Think of that, then. Ajattelepa sitä. He got saved somewhere else. Hän pelastui jossakin muualla. But he went back to his minister. Mutta hän palasi pastorinsa tyköön. He said, Pastor, can we have a prayer meeting on Monday nights? Pastori, voisimmeko pitää maanantai-iltaisin rukouskokouksia? The pastor said, prayer meeting? Pastori sanoi, rukouskokouksia. They went out of fashion 50 years ago. Ne ovat 50 vuotta sitten jo joutuneet vanhanaikaisiksi. But you want a prayer meeting? Mutta haluat rukouskokouksen. All right, well, you can have that room down there. Hyvä, ota huone tuolta alhaalta. The young man said, thank you. Nuori mies sanoi, kiitos. Would you like to come? Haluaisitko tulla mukaan vanhinten kanssa? And the pastor said, oh, we can't come Monday night. Pastori sanoi, emme voi tulla maanantai-iltaisin. Because you see, there's a real difficulty. Katsos, tässä on todellinen vaikeus meillä. The elders and I go down to the local cinema Monday night. Minä ja seurakunnan vanhimmat käymme yleensä aina maanantai-iltaisin paikallisessa elokuvateatterissa. So we can't come to the premiere. Emme voi tulla nyt rukouskokoukseen. Hyvä on.
What an encouragement for my young friend. Mikä rohkaisu nuorelle ystävälleni. But he got started. Mutta hän sai pääsi alkuun. He knew he'd be the only one at the prayer meeting, so he took a friend. Hän tiesi, että olisi aivan yksin siellä rukouskokouksessa, niin että hän otti ystävän mukaansa. And during the first prayer meeting, ja ensimmäisen rukouskokouksen aikana, his friend got saved. Hänen ystävänsä pelastui. It was herrally. Now there were two of them. Nyt heitä oli kaksi. So they began to get other young people. Ne alkoivat tuoda muita nuoria sinne. Until there were 40 of them. Kunnes niitä oli 40. Born again young people. Uudesti syntyneitä nuoria. Loving the Lord. Rakastivat Herraa. Praying young people. Rukoilevia nuoria. And the pastor? Ja pastori. Unsaved. Pelastumaton. Elders unsaved. Vanhimmat pelastumattomia. Dead. Famine in the church. Kuollut. Nälänhätä tässä seurakunnassa. My friend got discouraged. Ystäväni alkoi lannistua. He went to another pastor. Hän meni toisen pastorin puheille. Told him what his church was like. Ja kertoi, millainen hänen seurakuntansa oli. Hän sanoi, tämä on kauheata. Can't we come and join your church? Emmekö voisi tulla ja liittyä teidän seurakuntaanne? No, said the other pastor. Ei, sanoi toinen pastori. Go back to your church. Mene takaisin omaan seurakuntaasi. And pray for that pastor to get saved. Ja rukoile, että se pastori pelastuu. So they did. Niin he tekivät. Every Sunday night in the service. Joka sunnuntai-ilta kokouksissa. When the pastor stood up to preach. Kun pastori nousi saarnaamaan. Down went 40 heads. 40 päätä painui rukoukseen. And they were praying for the pastor. Ja rukoilivat pastorin puolesta. Several weeks later. Useita viikkoja myöhemmin. While the pastor was preaching. Kun pastori oli eräänä iltana saarnaamassa. Stopped in the middle of his sermon. Hän keskeytti saarnansa yhtäkkiä. He said, what am I saying? Mitä minä oikein puhun? He took his notes and tore them up. Otti muistiinpanonsa ja repi ne. Hallelujah. He got on his knees. Kävi polvilleen. Called on the Lord. Huusi avuksi Herraa. He rose up in the pulpit again. Nousi uudelleen seisomaan saarnatuolissa. And preached to the congregation, you must be born again. Ja alkoi saarnata seurakunnalle, että teidän pitää uudesti syntyä. The parson was converted. Hallelujah. Pastori tuli uskoon. And several of the members got saved that night. Ja sinä iltana heti useita seurakuntalaisia pelastui. My friend was so glad he hadn't run away. Ystäväni oli iloinen, että ei ollut lähtenyt pakoon. Now, this is not for every situation. Ei tämä tietysti ole jokaiseen tilanteeseen. I'm using it as an example of what can happen. Minä vaan käytän esimerkkinä tätä siitä, mitä voi tapahtua. And you're seeing it all right here in this verse. Ja me näemme kaikkia sitä tässä jakeessa. A certain man from the house of bread. Eräs mies lähti sieltä leivän talosta. Goes down to the place where there'll be a curse. Menee sellaiseen paikkaan, missä on vain kirousta. And the trouble is he took his wife and his two sons with him. Ja vielä mikä pahempaa, otti mukaansa vaimonsa ja kaksi poikaansa. I believe what the word of God says. Minä uskon, mitä Jumalan sana sanoo. And I believe in the order of the word of God. Ja minä uskon myöskin Jumalan sanan järjestykseen. And in the order of the word of God. Jumalan sanan järjestyksessä. The father is the head of the home. Isä on kodin pää. Kyllä, the wife may be the neck. Vaimo voi olla kaula. So turn the head here and there. Kääntäen päätä sinne tänne. But the father must be the head of the home. Mutta isän tulee olla kodin pää. Well, it's a great privilege. Se on suuri etuoikeus. The privilege does not mean he must act like a manager or a boss. Se ei merkitse sitä, että hänen pitää käyttäytyä niin kuin toimitusjohtaja tai pomo. In fact, when Paul wrote about it to the Ephesians. Tosiasiassa, kun Paavali kirjoitti sitä efesolaisille. He said this to the husbands. Hän sanoi näin miehille. He said, husbands, love your wife. Miehet, rakastakaa vaimoanne. As Christ loved the church. Niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa. And laid down his life for the church. Antoi henkensä alttiiksi sen edestä. Too many husbands are laying down the law instead of laying down their lives. Liian monet miehet antavat lain alttiiksi henkensä sijasta. Eikö niin? But nevertheless, kuitenkin, whatever the situation, mikä liekin tilanne, that privilege carries enormous responsibility. Tämä etuoikeus pitää mukanaan valtavan vastuun. The father takes a certain direction. Isä lähtee määrättyyn suuntaan. It's gonna mean his death. Se merkitsi hänelle itselleen kuolemaa. And the death of his two sons. Ja hänen kahdelle pojalleen kuolemaa. The male side of the family will be wiped out. Perheen miespuoliset jäsenet pyyhitään pois. Well, let's see what happens. Katsotaan, mitä tapahtuu. So we come now to verse 2. Tulemme jakeeseen 2. Where we have an opportunity to meet the family. Jossa meillä on tilaisuus tavata perhe. Let's go and have a look at them in detail. Katsotaanpa heitä tarkemmin. The name of the man was Elimelech. Miehen nimi oli Elimelech. Well, that's a very wonderful name. Se on hyvin suurenmoinen nimi. Because it means my God is king. Koska se tarkoittaa minun Jumalani on kuningas. Well, what a beautiful name to have. Miten kaunis nimi miehellä. But you see, it's like what we saw in verse 1. Mutta se on niin kuin me näimme jakeessa 1. Bethlehem, but no bread.
Bethlehem, mutta ei leipää. Here's a man with the right name and the wrong experience. Tässä on mies, jolla on oikea nimi, mutta väärä kokemus. My God is king. Minun Jumalani on kuningas. All right, Elimelech. Hyvä on, Elimelech. If your God is king. Jos sinun Jumalasi on kuningas. And your name reminds you every day. Ja sinun nimesi muistuttaa siitä joka päivä. Then what right have you to go under your own thinking to Moab? Mikä oikeus sinulla on sitten kulkea oman harkintasi perusteella Moabiin? Now doesn't this touch us, friends? Eikö tämä kosketa meitä, ystävät? Here's a little note for you to on the right-hand side of your page. Tässä on pieni huomautus sinne muistiinpaneesi oikeaan reunaan. There's a little song that's gone around the world. On pieni laulu, joka on kiertänyt ympäri maailman. He is Lord. Hän on Herra. Hmm. And everybody sings it all around the world. Kaikki laulavat sitä ympäri maailman. I'll tell you, a lot of it is sheer hypocrisy. Ja suuri osa siitä on vain pelkkää teeskentelyä. It makes a wonderful song. Se on kyllä suuremmoinen laulu. And when you're emotionally stirred, ja kun ollaan tunteellisesti virittyneitä, it just puts the cream on the pudding. Niin tähän saadaan oikein kerma tämän kiisselin päälle. He is Lord. Hän on Herra. Hallelujah. Rufun und schreien. Huutoa ja mekasta. Oh yes, it sounds very good. Se kuulostaa oikein hyvältä. But the words are hardly finished. Mutta sanat ovat tuskin loppuneet. And I watch the people who sing it. Ja minä tarkkaan niitä, jotka ovat sitä laulaneet. Starting to do their own thing. He alkavat heti tehdä niin kuin itse tahtovat. It's not good enough, friends. Ei se riitä. This is what robs us of our authority. Tämä ryöstää meiltä meidän arvovaltamme. Because what we confess, we must be. Sillä mitä me tunnustamme, sitä meidän tulee olla. You say, Brother Clark, you're forgetting something. Sanot, veli Clark, unohdat jotain. Jesus is our righteousness. Jeesus on meidän vanhurskautemme. We're so imperfect. Me olemme niin epätäydellisiä. No, kyllä. And we're so sinful. Ja me olemme niin syntisiä. But he is our righteousness. Mutta hän on meidän vanhurskautemme. Yes, I haven't forgotten that, friend. En minä ole unohtanut sitä. But have you forgotten something? Mutta oletko sinä unohtanut jotakin? His righteousness is imputed to us when we're saved. Hänen vanhurskautensa luetaan meidän ansioksemme, kun me pelastumme. Immediately we're born into the divine family. Välittömästi me synnymme Jumalan perheeseen. We have all his righteousness credited to us. Silloin kaikki hänen vanhurskautensa luetaan meidän osaksemme. But it's a robe of righteousness. Mutta se on vanhurskauden viitta. It's on the outside, isn't it? Se on ulkopuolella, eikö niin? It covers all that we are. Se peittää kaiken, mitä me olemme. Hallelujah. Now we can come and have fellowship with God. Ja nyt me voimme käydä Jumalan yhteyteen. But just a minute. Mutta odotahan. The scripture also says, Raamattu sanoo myöskin, that God looks on the inward parts. Että Jumala katsoo sisimpään. And did you think all God did was imputed righteousness? Ja luotko, että kaikki, mitä Jumala teki, oli tämä vanhurskauden lukeminen meidän ansioksemme? You know why he did it? Tiedätkö, miksi hän sen teki? So that what's imputed may become imparted. Sitä varten, että se, mikä luettiin meidän osaksemme, tulisi myöskin meille todelliseksi osuudeksi. He didn't impute righteousness on an old nature. Ei hän tällä tavalla lukenut vanhurskautta sen vanhan luonnon hyväksi. Hey, he imputed righteousness and gave us a new nature. Vaan hän luki sen meille vanhurskaudeksi ja antoi meille uuden luonnon. He's given us a new heart. Hän on antanut meille uuden He's sydämen. He's put a new spirit in us. Pannut uuden hengen meihin. Through the promises we made partakers of the divine nature. Lupausten kautta me voimme tulla osalliseksi jumalallisesta luonnosta. So what's going to happen, friends? Mitä siis tapahtuu? When an angel says to the Lord. Kun enkeli sanoo Herralle. Yes, here's that man you saved. Tässä on se mies, jonka sinä pelastit. Doesn't he look well in that garment, robe of righteousness? Eikö hän näytä hyvältä siinä vanhurskauden viitassa? And the Lord says, oh, he looks great. Herra sanoo, kyllä. But now just take the robe off a minute. Mutta otetaanpa hetkeksi se viitta pois. Oh, still that old sinner. Siellähän se vanha syntinen vielä. Take the robe away from him. Otetaan koko viitta pois häneltä. Throw him out where the hypocrites are. Heitetään hänet sinne, missä teeskentelijät ovat. Well, isn't this true, friends? Eikö tämä ole totta? Tell me, this love of God that operates. Tämä Jumalan rakkaus, joka toimii. Where does it shed abroad? Minne se vuodatetaan? Is it shed abroad in the pockets of our robe of righteousness? Vuodatetaanko se meidän vanhurskautemme viitan taskuihin? Did God put it under the collar? Paniko Jumala sen kauluksen alle sinne? What happens to this love of God? Mitä tapahtuu tälle Jumalan rakkaudelle? Well, you know what the scripture says. Tiedät, mitä Raamattu sanoo? It's shed abroad in our hearts. Se vuodatetaan meidän sydämiimme. Hallelujah. So you see what we are. In name we must become in reality. Siis mitä me olemme nimeltä, sit sellaiseksi meidän pitää todellisuudessa tulla. My God is king. Minun Jumalani on kuningas. Goodbye, king.
Näkemin kuningas. I'm going down to the king of Moab. Minä lähden Moabin kuninkaan tykö. Because you, O king, you couldn't find us any bread. Koska sinä, oi kuningas, et voinut antaa meille leipää. Yes, but the king had reasons for that. Kyllä, mutta tällä kuninkaalla oli syynsä siihen. This wasn't just an unfortunate thing that happened. Ei tämä ollut vain tämmöinen onneton sattuma. There was a reason for this. Siihen oli oma syynsä. And the reason had to be broken through. Ja tämä syy piti selvittää. Now, so often we just accept a thing. Ja niin usein me yksinkertaisesti vain hyväksymme tapahtuneen. So it was just too bad. Vahinko, että näin kävi. A bit of bad luck. Jonkun verran huonoa onnea. Roska. What's the book say? Mitä kirja sanoo? All things work together for good to them that love God. Kaikki myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumala. Kaunistukseni, my agreeable one. Minun suostuvaiseni. I like the combination, don't you? Minä pidän tästä yhdistelmästä. You know, many years ago I warned my sons. Monta vuotta sitten minä varoitin poikiani. And I said, boys, when you look for a wife. Sanoin, pojat, kun te etsitte vaimoa. Don't look for the most beautiful girl in the world. Älä etsi maailman kauneinta tyttöä. She needs more than that. Hän tarvitsi jotain enemmän. Because if all you do is get the most beautiful girl, you'll have trouble. Jos ainoa mitä etsit on mitä kaunein tyttö, niin joudut vaikeuksiin. See, I have a brother. Minulla on veli, katsokaa. He married my wife's sister. Ja hän meni naimisiin vaimoni siskon kanssa. They also have five children. Ja heilläkin on viisi lasta. And their eldest is a boy. Ja heidän vanhimpansa on poika. And he's just got engaged. Ja hän juuri on mennyt kihloihin. He's got engaged to a beautiful girl. Ja hän on mennyt kihloihin tosi kauniin tytön kanssa. She's on the Christian television. Hän esiintyy kristillisessä televisiossa. All the Christian programs. Kaikissa kristillisissä ohjelmissa. She's on the television. Hän on siellä televisiossa. You know why they put them on the television. Ja tiedät, miksi he sellaiset pannaan televisioon. They choose beauty before brains. Valitaan kauneus aivojen edelle. And many such things. Ja monta muuta sellaista. And she's this kind of a girl. Hän on tällainen tyttö. Well, thank God she's a Christian. Kiitos Jumala, että hän on kristitty. And she's a very nice girl. Ja hän on hyvin mukava tyttö. But I'm sorry for my nephew. Mutta minä pahoittelen tämän veljenpoikani puolesta. The problems he's had. Niitä ongelmia, mitä hänellä on. He had to put down his foot with a firm hand. Hänen täytyy panna lujalla kädellä jalkansa alas. Because the things that happened. Niistä asioista tähden, mitä tapahtui. I saw him a year ago. Näin hänet vuosi sitten. I said, well, how things going, David? Kysyin, miten menee, David? He says, another one will come next week. Ensi viikolla taas tulee yksi. I said, what are you talking about? Mistä puhut? He says, there's a fellow flying from America. Amerikasta lentää joku tyyppi. Down there to Etelä-Afrika. Sinne Etelä-Afrikkaan. To come and propose to my friend. Kosiakseen minun ystävääni. He says, they seem to come from all over the world. Niitä näyttää tulla ympäri maailmaa. Oh, boy, boy, boy. I'd rather not have a problem like that. Minä en haluaisi tuollaista ongelmaa. Ei, kiitos. Well, Naomi was very beautiful. Naomi oli kaunis. But she was also agreeable. Mutta hän oli myöskin joustava, suostuva. And I'm glad my nephew has had his head screwed on straight. Ja olen iloinen siitä, että minun veljenpoikani pää on pantu niin kuin kohdalleen. Because he put his foot down. Koska hän asetti jalkansa lattiaan maahan. He said, listen. Hän sanoi, kuulehan. If you're going out with me, you're going out with me. Jos lähdet minun kanssani, niin lähdet sitten minun kanssani. And you're not going out with all these other boys. Etkä näiden kaikkien muiden kanssa sitten lähde. Is that understood? Onko se ymmärretty? He became agreeable. Ja hän suostui. Kiitos herralle. Voitohan. Well, she wasn't very agreeable at first. Alkuun hän ei ollut kovin suostuvainen. You see, Naomi was both. Noomissa oli molemmat piirteet. Beautiful and agreeable. Kaunis ja suostuvainen. I'm sure that made it easier for Elimelech. Ja usko, että se teki sen Elimelechille helpommaksi. Now, are you seeing something here, friend? Alatko nähdä jotain tässä? Really, you're getting a picture of a Christian at the same time. Tässä alkaa tulla esiin samalla kuva kristitystä. What happens when we are born again? Mitä tapahtuu, kun me uudesti synnymme? We confess something. Me tunnustamme jotakin. What do we confess? Mitä? Jesus is Lord. Jeesus on Herra. It comes from the Holy Ghost. Se tulee Pyhän Hengen vaikutuksesta sisimmästä. We don't say Jesus is the Lord Jehovah. Me emme sano, että Jeesus on Herra Jahve. Because somebody taught us. Sen tähden, että joku opetti meille. We confess it.
vaan me tunnustamme sen. Because the Spirit of God has come in. Koska Jumalan henki on tullut sisimpään. And we confess Jesus is Lord. Ja me tunnustamme, että Jeesus on Herra. And you know what Paul says. Ja tiedät, mitä Paavali sanoo. Nobody can confess he's Lord without the Holy Ghost. Ei kukaan voi tunnustaa, että hän on Herra muutoin kuin Pyhässä Hengessä. Oh yes, you can say it without the Holy Ghost. Kyllä sinä voit sen sanoa ilman Pyhää Henkeä. That just comes down from the head through the mouth. Se tulee päästä suun kautta ulos. Now when you confess it, it's rising from your spirit. Mutta kun sinä tunnustat, se nousee sun hengestäsi. Because that's conviction within. Koska se on sisimmässä oleva vakaumus. Jesus Christ is Lord. Jeesus Kristus on Herra. And they can't confess it. Ja sitä he eivät voi tunnustaa ilman Pyhää Henkeä. Now, last September I was in Canada. Viime syyskuussa olin Kanadassa. And we were having a prayer Bible week. Meillä oli rukous- ja raamattuviikko. And a certain family arrived. Eräs perhe tuli sinne yhtenä päivänä. And immediately I was uneasy in my spirit. Ja välittömästi minä koin hengessä ahdinkoa. I got hold of the elder of a Lutheran church. Minä sain käsini luterilaisen seurakunnan vanhimman. I said, brother. Sanoin, veli. Do you know that family? Tunnetko tuon perheen? Oi, voi, he says, not them. Ei kai sentään he. We've had such trouble with them. Meillä on ollut heidän kanssa semmoisia vaikeuksia. I said, right. Will you please send them into this room here. Sanoin, hyvä on, lähetä heidät tähän huoneeseen. And you get on and start the meeting. Ja aloita sinä kokous sillä aikaa. They came into the room. He tulivat huoneeseen. And I sat them down. Minä panin heidät siihen istumaan. Now, this was a Christian couple, apparently. Tämä oli ilmeisesti kristillinen pariskunta. They had belonged to this Lutheran church. Olivat kuuluneet tuohon luterilaiseen seurakuntaan. The church had just put them out. Mutta seurakunta oli pannut heidät ulos. The pastor just felt they must go. Pastori koki, että heidän on lähdettävä. He didn't know why, but they must. Ei hän tiennyt miksi, mutta näin piti tehdä. So he obeyed his conviction and put them out. Hän totteli sisäistä vakaumustaan ja pani heidät pois. But he didn't have the real reason. Mutta todellista syytä hänellä ei ollut. So it made trouble in the church, of course. Se aiheutti tietysti hankaluutta seurakunnassa. Some supported them, etc. Jotkut antoivat heille tukeensa muun muassa. Because they were supposed to be very fine Christian workers. Koska heidän piti olla erinomaisia kristillisiä työntekijöitä. See how involved it can become. Näet, mitenkä monimutkaiseksi asia voi tulla. I say this to let you understand. Sanon tämän, jotta ymmärtäisit. Here were a professing Christian couple. Tässä oli tunnustava kristillinen pariskunta. I sat them down. Panin heidät istumaan siihen. We went on talking. Keskustelimme hetken aikaa. And then I looked at her and said, sitten katsoin vaimoa ja sanoin, I'm asking the Spirit in you. Minä kysyn hengeltä, joka sinussa on. Has Jesus Christ come in the flesh? Onko Jeesus Kristus tullut lihaan? She said, hän sanoi, hey. I said, thank you. Minä sanoin, kiitos. The husband said, mies sanoi, I don't think my wife understood your question. En usko, että vaimoni ymmärsi oikein kysymyksesi. I said, it's all right, I didn't ask her. Minä sanoin, ei se mitään, en minä häneltä kysynytkään. I was asking the Spirit in. Minä kysyin hengeltä hänessä. And I got the answer I expected. Ja sain sen vastauksen, mitä odotinkin. 1 John 4 says. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen 4. luku sanoo. Try the spirit. Koetelkaa henget. Every spirit that doesn't confess that Jesus has come in the flesh is not of God. Jokainen henki, joka ei tunnusta, että Jeesus Kristus on tullut lihaan, ei ole Jumalasta. They tried to explain it away. He yrittivät selitellä tämän asian. We went on talking. Jatkoimme keskustelua. After a while I looked straight at her again. Jonkun ajan kuluttua katsoin jälleen suoraan tuota vaimoa. And I said, madam, tell me. Sanoin, kerropa minulle. Is Jesus Christ the Lord from heaven? Onko Jeesus Kristus taivaan Herra? Sama tulos. Ei. The husband said. Mies sanoo taas. I don't think my wife understood your question. En usko, että vaimoni ymmärsi oikein kysymyksesi. I said, I didn't speak to her. Minä sanoin, en minä hänelle puhunutkaan. But I have all the information I want. Mutta minulla on nyt kaikki se tieto, mitä tarvitsen. I said, woman, the Holy Spirit is not in you. Minä sanoin, että kuule, nainen, pyhä henki ei ole sinussa. Oh, she said, if I got the wrong spirit, cast it out. Hän sanoi, että jos minulla on väärä henki, niin aja se ulos. No, että ei. Not until you can humble yourself. Ei ennen kuin sinä olet nöyryyttänyt itsesi. Not until you repent of your deception. Ennen kuin sinä teet parannuksen tästä petoksesta. When you really want the Lord, you can come back. Ja kun todella haluat Herraa, voit tulla takaisin. But I said you will not come into these meetings. Mutta sanoin, että näihin kokouksiin ette saa tulla. I'm sorry. Pahoittelen. They came in. And they went. Ja he lähtivät. Well, then so it is. Ystävät, näin se on. Now, do you see? Näetkö? Confession is an important thing. Tunnustus on tärkeä asia. But it's more sad. Mutta on vieläkin murheellisempaa. When we confess the right thing.
Kun me tunnustamme oikean asian. But the life is not agreeing with it. Ja elämä ei kuitenkaan ole sen kanssa sopusoinnussa. Look what else it says. Katso mitä muuta se sanoo. They were Ephrathites of Bethlehem. He olivat efratilaisia Bethlehemistä. Now Ephrath is a very interesting name. Ephrat on mielenkiintoinen nimi. Because it means bearing fruit. Koska se tarkoittaa hedelmän kantamista. Oh well, the challenge becomes rather strong now to you and me. Haaste tulee aika voimakkaaksi nyt sinulle ja minulle. We can believe all the right things. Me voimme uskoa kaikki oikeat asiat. Yes, we can even know that we are born of the right spirit. Me voimme jopa tietää syntyneemme oikeasta hengestä. And confess that Jesus is Lord. Ja tunnustaa, että Jeesus on Herra. To the glory of God. Jumalan kunniaksi. But can you answer this question? Mutta voitko vastata tähän kysymykseen? How is your life getting on regarding fruit? Miten sinun elämäsi on onnistumassa hedelmän kantamiseen nähden. Now we said rather much about that last night. Sanoimme oikeastaan aika paljon siitä eilen illalla. So I shan't say much today. Niin että tänään en sano paljoa. Except to quote Jesus. Paitsi että siteraan Jeesusta. Remember I said to you last night. Muistat, että sanoin eilen illalla. The new birth is not salvation. Uusi syntymä ei ole pelastus. Salvation is a much bigger thing. Pelastus on paljon suurempi asia. Now what is the evidence of salvation? Ja mikä on pelastuksen todiste? I told you one evidence is the living in the will of God. Sanoin, että yksi todiste on Jumalan tahdossa eläminen. Here's another one. Tässä on toinen. That you bear much fruit. Että te kannatte paljon hedelmää. So shall you be my disciple. Niin te tulette minun opetuslapsikseni. Ah, you say, yes, but that's a disciple, brother. Sanoit, mutta siinä on kysymys opetuslapsesta, veli. I don't claim to be a disciple. En minä sanokaan olevani opetuslapsi. But I am a Christian. Mutta olen kristitty. Aha. Is there a difference? Onko siellä olemassa ero? If there's a difference, where do you read the difference? Jos ero löytyy, niin mistä sellaisen luet? Where do you find the difference in the scripture? Mistä Raamatusta löytyy ero? I find that a Christian is a disciple. Minä olen havainnut, että kristitty on opetuslapsi. And if he's not a disciple, he's not a Christian. Ja ellei hän ole opetuslapsi, hän ei ole kristitty. And we say we have Christ in us. Me sanomme, että meillä on Kristus meissä. Then I have a question. Minulla on kysymys. Dead or alive? Kuollut vai elävä? Dead or alive? Kuollut vai elävä? Christ liveth in me. Kristus elää minussa. Dead or alive? Kuolleena vai elävänä? Well, I just sang, liveth in me. Minähän laulaa, että elää minussa. Then if he's alive in us. Jos hän elää meissä. Then he bears fruit. Silloin hän kantaa hedelmää. You say, well, I've been trying so hard. Sano, peli, minä olen yrittänyt kovasti. But I can't win anybody to Christ. Mutta en voita ketään Kristukselle. I've been trying so hard. Olen niin kovasti yrittänyt. To bring forth the fruit of the Spirit. Kantaa hengen hedelmää sisimmässäni. Well, why don't you stop trying? Miksi et lakkaa yrittämästä niin kauheasti? It's the evidence of Christ within. Sehän on Kristuksen ilmentymistä sisimmästämme. He's the Savior, not you. Hän on vapahtaja, etkä sinä. He's the tree, not you. Hän on se puu, et sinä. Hallelujah. He's the life, not you. Hän on se elämä, et sinä. He's the power, not you. Hän on se voima, et sinä. Relax, my dear friend. Rentoudu, rakas ystävä. Stop all the self-effort. Lopeta kaikki tämä oma yrittelijäisyys. What we need is obedience, not effort. Me tarvitsemme kuuliaisuutta, eikä yrittämistä. We need the will of God, not plans. Me tarvitsemme Jumalan tahdon, ei suunnitelmia. This is the power of what we're looking at. Tämä on juuri se voima, mitä me katsomme. You've tried so hard, haven't olet niin kovasti yrittänyt, eikö niin? And still no fruit. Eikä vieläkään tule hedelmää. Right, it's a good signal. Stop what you're hyvä, doing. Se on selvä merkki, että lopeta se, mitä nyt teet. Let him within begin to bear fruit. Ja anna hänen sisimmässäsi alkaa kantaa hedelmää. Can you imagine Jesus with a fruitless life? Voitko kuvitella, että Jeesuksella olisi hedelmätön elämä? Well, of course not. Sanoit, ei tietenkään. But he dwells in us. Mutta hän asuu meissä. Then why are we so fruitless? Miksi olemme niin hedelmättömiä? Christ liveth in me. Kristus elää minussa. Dead or alive. Kuolleena vai elävänä. I suggest we let him come to life then. Sallikaamme hänen tulla todella eläväksi. But you know what that means. Tiedät, mitä se merkitsee. It means we come right back to the basics again. Että me palaamme jälleen perusasioihin. Waiting upon him in prayer. Viipymään hänen edessään rukouksessa. So that we can walk in obedience to his mind. Niin, että voimme vaeltaa kuuliaisena hänen tahdolleen. Meditating in his word continually. Mietiskelen jatkuvasti hänen sanaansa. So that whatever we do prospers. Niin, että mitä ikinä me teemme, se menestyy. Whatever we do is fruitful. Mitä ikinä me teemme, se kantaa hedelmää. Kiitos Herralle. Now we haven't finished with this verse 2 yet. Olet päättäneet vielä tätä jaetta 2. So here again, friends. Tässä jälleen, ystävät. Living in the right place. Elämä oikealla paikalla. Bearing fruit. Hedelmää kantaen. And they not even bearing anything. Ja he eivät todella kanna mitään.
Have a look at Isaiah chapter 5 just a second. Jesaja 5. Lukua katsomme hetken. We took this portion in one of the weeks here some years ago. Eräällä viikolla jotakin vuosia sitten otimme tämän Raamatun kohdan täällä esille. Kyllä, at least I think so. Yes, are you all right? Yes. My beloved has a vineyard. Minun ystävälläni on viinitarha. And what about this vineyard? Mitä tästä viinitarhasta? Well, look what he says there in verse 1. Katso mitä hän sanoo siellä jakeessa 1. My beloved has a vineyard in a very fruitful hill. Ystävälläni on viinitarha lihavalla vuoren rinteellä. Well, if he did, jos hänellä kerta oli, why aren't we bearing fruit? Miksi emme kanna hedelmää? You say, but if only you knew where I was. Sanot veli, jospa tietäis missä minä olen ollut. Listen, friend. Kuule ystävä. He didn't say I put a branch in a very fruitful hill. Hän ei sanonut, että hän asetti oksan hedelmälliselle rinteelle. In a very fruitful hill. Vaan viinipuun, viinitarhan sinne rinteelle. Jesus said, I'm the vine, not you. Jeesus sanoi, että minä olen viinipuu, et but, sinä. But you are the branches. Te olette vain oksia. Now you know if you go to a vineyard. Jos menet viinitarhaan. You don't see the stem. Näet oikeastaan näekään runkoa. You see the branches. Näet vain oksia. When Jesus was here in the flesh. Kun Jeesus oli täällä lihassa. He was the whole thing. Hän oli se koko asia. That's why nobody had the spirit until the day of resurrection. Sen tähden kenelläkään ei ollut henkeä ennen kuin oli tapahtunut ylösnousemus. Because in him dwelt all the fullness of God bodily. Koska hänessä asui Jumalan koko täyteys ruumiillisesti. And because the fullness was in his body. Ja koska täyteys oli hänen ruumiissaan. It couldn't be in anybody else. Se ei voinut olla kenessäkään muissa. But after he died and rose from mutta kun hän oli kuollut ja nousi kuolleista. Remember what he did the very night he rose. Muista mitä hän teki aivan samana iltana kun oli noussut. He met his disciples in the upper room. Kohtasi opetuslapset siellä yläsalissa. For the first time in their lives. Ja ensimmäisen kerran heidän elämässään. He breathed the spirit into them. Hän puhalsi heihin hengen. Yes, then what he had taught them could become a reality. Silloin se mitä hän oli opettanut heille saattoi tulla todellisuudeksi. I've been the vine, the branches, everything. Minä olen viinipuu, oksat ja kaikki. But now I'm still the vine. Minä olen edelleenkin viinipuu. But you are the branches. Mutta te olette nyt oksina. Oh, friends, you know this changes everything. Tämä muuttaa kaiken. Stops all that self-effort. Siihen loppuu kaikki oma yrittäminen. Stops all that uncommanded work. Ja siihen loppuu kaikki se työ, mitä ei ole käsketty tehdä. Too many are laborers when they should be servants. Liian monet ovat työntekijöitä, kun heidän pitäisi olla palvelijoita. Yeah, do you understand the difference? Ymmärrätkö eron? Too many are laborers when they should be servants. Liian monet ovat työntekijöitä, kun heidän pitäisi olla palvelijoita. What is a servant? Mikä on työntekijä? Mikä on palvelija? A servant waits for instructions. Palvelija odottaa ohjeita. And he does nothing but wait. Eikä tee muuta kuin odottaa. And then when he gets the instructions. Ja kun hän saa ohjeet. He does what he's told. Hän tekee niin kuin on käsketty. That's what faith is. Sitä usko on. Doing what you're told. Tehdään sitä, mitä käsketään. Well, Ephrathites. Ephratilaisia. You say my God is king? Sanot, että minun Jumalani on kuningas. Have you been changed by the grace of God? Oletko Jumalan armon kautta muuttunut? So that instead of being an ugly unconverted sinner. Sen sijaan, että olisit ruma, kääntymätön syntinen. We are now beautiful and agreeable to the Lord. Olemme nyt kauniit ja suostuvaiset Herran edessä. So beautiful. Niin kauniit. That we've been chosen to be the bride of his son. Että meidät on valittu jopa hänen poikansa morsiameksi. And have we been planted in fruitful country? Ja onko meidät istutettu hedelmälliseen maahan? You say, brother. Sano, veli. If you worked in the factory I work in. Jos sinä olisit työssä siinä tehtaassa, missä minä. You would see it's impossible. Sinä näkisit, että se on mahdotonta. Not impossible. Ystävät, ei se ole mahdotonta. I have a friend who used to work in the most impossible kind of factory. Minulla on ystävä, joka oli työssä mitä mahdottomimmassa tehtaassa. A tobacco factory. Tupakkatehtaassa. Oh, boy. A Christian in a tobacco factory. Kristitty tupakkatehtaassa. Not smoking, working. Ei tupakoimassa, tekemässä työtä. Yes, not chewing, witnessing. Eikä pureskelemassa, vaan todistamassa. But he couldn't get anywhere. Mutta hän ei päässyt mihinkään. The tobacco seemed to harden them as dry as the leaf. Tupakka tuntui kovettavan heidät yhtä kuiviksi kuin ne lehdet. And he said, but Lord, you put me here. Sanoin, mutta Herra, sinä asetit minut tähän. There must be a way to be fruitful. Kyllä täällä täytyy löytyä mahdollisuus kantaa hedelmää. He said, I'll tell you what I'll do, Lord. Herra, minäpä sanon, mitä teen. Show me who you want to save. Osoita, Herra, kenet haluat pelastaa. And I'll pray for them till you save them. Ja minä rukoilen hänen puolestaan, kunnes pelastat. Ah, that's
good sense, isn't it? Siinä on järkeä, eikö niin? That's recognizing the vine. Siinä tunnustetaan viinipuu. Who do you want to save? Kenetkä sinä tahdot pelastaa? I'd like to save the whole factory. Minä haluaisin pelastaa koko tehtaan. But who do you want to save? Mutta kenet sinä haluat pelastaa? I'll pray for them till you save them. Minä rukoilen hänen puolestaan, kunnes sinä pelastat. That makes soul winning very easy. Tekee sielujen voittamisen helpoksi. Doesn't it? Eikö niin? And if God says to you, jos Jumala sanoo sinulle, a Veli Pirkko needs to be saved. Anybody does. Veli Pirkko haluaa pelastua. Then what do you do? Mitä sinä teet? Even if Veli should be a sisar. Vaikka se veli olisikin sisar. What God says is right. Se mitä Jumala sanoo on oikein. And you pray for that brother. Sinä rukoilet sen veljen puolesta. Until God saves them. Kunnes Jumala pelastaa hänet. This is what he did. Näin hän teki. He waited before the Lord. Hän odotti Herran edessä. Like a servant, not a laborer. Niin kuin palvelija, ei niin kuin työntekijä. He'd been a laborer. Hän oli ollut työntekijä. Trying to witness. Yrittänyt kauheasti todistaa. Began to say. Sitten hänestä tuli palvelija. Who do you want to save, Lord? Kenet sinä haluat pelastaa, Herran? Veli Joukon. Okay. Hyvä on. Yeah. And so he started to pray. Niin hän alkoi rukoilla. Never said anything. Ei hän puhunut mitään. Many times during the day in the factory. Monta kertaa päivän mittaan tehtaassa. Oh, that fellow Joukko. Herra, sinä tiedät tuon kaverin, tuon Joukon. Reach out and get him. Pelasta hänet. When he was at home, he prayed. Kun hän oli kotona, hän jatkoi rukousta. A few days later. Joku päivä myöhemmin. The man was saved. Mies pelastui. Kiitos herralle. Then the two of them lengthened the list. Nyt nämä kaksi alkoivat lisätä nimiä listalle. When he told me the story. Kun hän kertoi sitten lopulta tämän tapauksen. 220 had been saved in that factory. 220 henkeä sinä tupakkatehtaassa oli tullut uskoon. Hallelujah. What do you say about it? Mitä sanot siitä? It's impossible. Se on mahdotonta. For a laborer, it is. Työntekijälle kyllä. But for a servant. Mutta palvelijalle. Nothing is impossible. Ei mikään ole mahdotonta. Hallelujah. Now just a little more and then we're finished. Hiukan vielä ja sitten päätämme. We've missed out two of the families. Me olemme unohtaneet kaksi perheenjäsentä tässä. Because they're very different kind. He ovat hyvin erilaisia. Marlon and Killian. Mahlon ja Killian. What on earth do these names mean? Mitä ihmeessä tämmöiset nimet merkitsevät? Well, Marlon is not a very nice name, really. Mahlon ei oikeastaan ole mikään mukava nimi. Because it means sickly. Se tarkoittaa sairaloinen. Sairaloinen. Loinen. Well, that's bad, isn't it? Se on aika paha, vai mitä? Fancy having a name like that. Ajatella, että on tällainen nimi. Just imagine your friend calling you. Ajattele, että ystäväsi kutsuisi sinua. Hey, Saira Loinen. Boy, boy. And the other chap's name wasn't much better. Ja toisen kaverin nimi ei paljon parempi ollut. Killian means pining. Killian tarkoittaa niin kuin valitteleva. How do you like that name? Mitä siitä nimestä pidät? Hey, valittava. What was it? Mm-hmm. Yeah. What a name. Mikä nimi? And yet mother and father had such beautiful names. Ja kuitenkin isällä ja äidillä oli niin kauniit nimet. Ah, but that shows why they went to Moab, doesn't it? Mutta tämä osoittaa, miksi he olivatkin menossa Moabiin. This couple was such a lovely outward profession. Tällä perheellä oli niin hieno ulkonainen tunnustus. My God is king. Minun Jumalani on kuningas. My beautiful one. Minun kaunistukseni. Look what they're bringing forth. Mutta katso, minkälaista hedelmää he kantavat. Sickly and pining. Sairaloinen ja valitteleva. But isn't this what's happening, friends? Mutta eikö juuri näin käy? This is happening so often. Niin usein. Look at many a church today. Katso montakin seurakuntaa tänään. Oh yes, they've got all the lovely outside of the preacher. Heillä on saarnan kaikki kauniit ulkomuodot. Don't go by what they say. Älä mene sen perusteella, mitä he sanovat. Have a look at what's being produced. Vaan katso, mitä tuotetaan. I traveled one day in the train to London. Matkustin eräänä päivänä junassa Lontooseen. And there were two ladies sitting opposite me. Kaksi naista istui siinä vastapäätä. I started to read my Bible. Aloin lukea Raamattua. When they saw it, kun he näkivät sen, they thought they'd better do something. He ajattelivat, että heidänkin on parasta tehdä jotain. They didn't have Bibles. Heillä ei ollut Raamattuja. But the one opened her handbag. Toinen avasi käsilaukkunsa. And she got a tract out. Ja sai sieltä esiin lentolehtisen. It's a well-known one. Hyvin tunnetun. So she sat reading it. Hän istui ja luki sitä lentolehtistä. I thought you don't need to read that. Minä ajattelin, ei sinun tarvitse sitä lukea. You've read it before. Olet lukenut sen jo aikaisemmin. Why do you have to read it now? Miksi sinun täytyy nyt sitä lukea? Why don't you just say? Miksi et vain sano? Well, I'm a Christian too. Veli, minäkin olen kristitty.
They wouldn't say anything. He eivät halunneet sanoa mitään. So I started to talk. Minä aloin keskustella. I said, well, sisters, I'm glad to see what you're reading. Sanoin sisaret, olen iloinen, kun näin, mitä te luette. Do you love the Lord? Rakastatteko Herraa? Oh, kyllä, veli. Good, the ice was broken. Jää oli murtunut. We started to talk together. Aloimme keskustella. I found they came from a certain church. Havaitsin, että he olivat määrätystä seurakunnasta. And I asked them about this church of theirs. Kysyin tästä heidän seurakunnastaan. I'd heard about it. Olin kuullut siitä. I heard it was very narrow. Olin kuullut, että se on hyvin ahdas ja rajoittava. And they were very proud of their doctrine. He olivat hyvin ylpeitä opistaan. But they were not multiplying. Mutta ne eivät lisääntyneet. They were not known for any joy. Eikä ole tunnettuja ilostaan. They were not known for any power of the Spirit. Mitään hengen voimasta eivät ole tunnettuja. And one of them admitted to me. Ja eräs heistä myönsi minulle. He said, well, we do have a problem, I must say. Minun täytyy tunnustaa, että meillä on ongelma. Because we have some of the most marvelous Bible teachers. Koska meillä on mitä loistavimpia Raamatun opettajia. But somehow the people don't grow. Mutta jostakin syystä väki ei kasva. Somehow the sinners don't get saved. Jollakin tavalla syntiset eivät pelastu. Sanoin sisaret. Jesus told us how to judge a prophet. Jeesus sanoi meille, mitenkä profeetta pitää arvostella. Now preaching is not prophecy. Ja saarnaaminen ei ole profeetiaa. Let's not make that silly mistake. Älkäämme tehkö sitä typerää erehdystä. But nevertheless, a prophet handles the word of God. Kuitenkin profeetta käsittelee Jumalan sanaa. So there is a kind of connection. Että siinä on määrätynlainen yhteys. I said, sisters. Sanoin sisaret. What did Jesus say about prophets? Mitä Jeesus sanoi profeetoista? How are we supposed to judge them? Kuinka meidän pitäisi heidät arvostella? Well, they didn't seem to know. He eivät näyttäneet tietävän. I said, listen to what the Lord says. Hän sanoi, kuulkaa mitä Herra sanoo. You will know a prophet by his fruit. Profeetta tunnetaan hedelmistään. Kyllä. Not by what they say. Ei siitä mitä hän sanoo. You'll know a prophet by the power that flows from them. Vaan profeetta tunnetaan sitä voimasta mikä hänestä virtaa. This is going to have an important thing to say when we come to chapter 2. Ja tämä tulee olemaan hyvin tärkeä sanoma kun tulemme toiseen lukuun. But we'll leave that for a few days from now. Mutta jätämme se vielä muutamaksi päiväksi syrjään. I hope we get there. Toivon että pääsemme sinne. Ruth was told, I better tell you now. Parasta kertoa teille nyt, Ruutille sanottiin. Ruth was told to go and gather behind the reapers. Että hän menisi ja kokoaisi tähkäpäitä korjaajien jäljestä. And that's the right place to be, friend. Ja se on oikea paikka työskennellä. Do you have a Bible teacher? Onko sinulla Raamatun opettaja? Who never wins a soul to Jesus? Joka ei koskaan voita sieluja Jeesukselle. Escape while you got the chance. Pakene, kun vielä on mahdollisuus. Do you have somebody that's giving all the teaching? Onko sulla joku, joka antaa kaikenlaista opetusta? And isn't bearing fruit? Mutta ei kanna hedelmää. Something wrong with this prophet. Jotain vikaa on siinä profeetassa. According to Jesus, not according to me. Jeesuksen mukaan, ei minun mukaani. Let's understand what the scripture says. Ymmärtäkää mitä Raamattu sanoo. So you see here are a lovely family with a beautiful profession. Näet, tässä on suuloinen perhe, jolla on kaunis tunnustus. But look what they're bringing forth. Mutta katso, mitä he tuovat esiin. And that's what these sisters saw when I talked to them in the train. Ja tämän nuo sisaret näkivät, kun puhuin heidän kanssaan junassa. They said we have marvelous teachers. He sanoivat, meillä on loistavia opettajia. But what's coming forth is sick and piling. Mutta se mitä hedelmänä tulee on sairaaloista ja valittelevaa. We wish we could get something else. Toivoisimme, että saisimme jotakin muuta. Yes, that's piling. Se on valittelevaa. Well, let's finish our study for this morning. Päätetään tämän aamun raamattutuntimme. By completing verse 2. Jakeen toisen lopulla. They came into the country of Moab. He tulivat Moabin maahan. And continued there. Ja oleskelivat siellä jatkuvasti. What a pity. Mikä vahinko. Because it means that God is going to have to take action. Se merkii, että Jumalan täytyy ryhtyä toimintaan. You see, anybody can make a mistake. Kuka tahansa voi tehdä virheen. Anybody can go out of God's will. Kuka tahansa voi joutua pois Jumalan tahdosta. Any Israelite can go down to Moab. Kuka tahansa israelainen voi mennä Moabiin. But if they continue there. Mutta jos he jatkuvasti ovat siellä. Now that's another story. Se on toinen kertomus. You see, what happens if we sin? Mitä tapahtuu, jos me teemme syntiä? Spirit of God's very faithful, isn't it? Jumalan henki on uskollinen, eikö niin? And he does for us. Ja hän tekee meille. What the woman did to find the lost coin. Mitä nainen teki löytääkseen kadonneen rahan. He lights a candle. Hän syttää kynttilän. The word is a candle. Sana on kynttilä. He speaks to us through the word. Hän puhuu meille sanan kautta. You're in the wrong place. Olet väärällä paikalla. You're doing the wrong thing. Teet väärää työtä. Get back to the Lord. Palaa takaisin Herran tykö. Get out of the promise. Get back into it. Olet pois lupauksen alueelta, tulet takaisin. He speaks through his word.
word. Hän puhuu sanansa kautta. And if we repent, jos teemme parannuksen, he takes us back gladly. Hän palauttaa meidät takaisin ilolla. But what if we don't? Mutta entäpä jos emme? Does he just cast us up and forget us? Jättääkö hän meidät sinne ja unohtaa? I don't see the woman did that. Tämä nainen ei tehnyt niin. When the candle couldn't show where the coin was, kun kynttilä ei paljastanut rahaa, she took a broom, hän otti luudan, and she swept the house till she found it, ja lakaisi taloa kunnes löysi. And you're going to see that happen in the story. Ja tässä kertomuksessa näemme myöskin näin tapahtuvan. You see, they came into the land of Moab. He tulivat Moabin maahan. They must have remembered much of the word of God. Heidän täytyi muistaa paljon Jumalan sanasta. Because there was much of the word of God in their day. Koska heidän päivinään sitä oli runsaasti. But they set themselves against the word of God. Mutta he asettivat Jumalan sanaa vastaan. They came to Moab and they continued. Tulivat Moabiin ja jäivät sinne. They will now settle down there. Olivat asettuneet sinne asumaan. They will make their home there. He tekivät kotinsa sinne. They won't listen to the word anymore. Eivät enää kuunnelleet sanaa. But they may go back to their place. Että heidän pitäisi palata takaisin. What will God do? Mitäs Jumala tekee? Well, we'll take that up this evening. Tänä iltana palaamme siihen. You'll see God reach for his broom. Saamme nähdä, miten Jumala ottaa luutansa. One after another dies. Ja yksi toisensa jälkeen kuolee. They find themselves swept to three gravesides before they wake up. Heidät lakaistaan kolmen haudan ääreen ennen kuin he heräävät. And it's only when Naomi is left on her own. Ja vasta sitten, kun Naomi on jäänyt yksin. And she wakes up. Hän herää. Where am I? Missä minä olen? Moab. Moabissa. This is no good for me. Ei tämä ole minulle hyvä paikka. Hallelujah. God had to be patient. Jumalan piti olla kärsivällinen. But God is thorough. Mutta Jumala on läpikotainen. There's going to be a marvelous manifestation of grace. Ja siitä tulee esille vielä ihmeinen Jumalan armon ilmestyminen. Well, let's